Jeff War kesävideot. Jakso 2. Kylmänä nautittava kesäherkku. No niin, se on täältä Lars Tupin kanavilta päivää. Ja tässä oli vähän kokkikollegoiden kanssa sellaista ajatusta, että tehdään tämmöinen kesäinen viileä herkku. Ja sehän antaa vaikka minkälaisia mahdollisuuksia, mutta meikäläinen ei nyt lähde rehvastelemaan tässäkään jaksossa millään monimutkaisuudella, vaan täytyy sanoa, että niin kuin jokaisella siellä niin on tosi kuuma. Mä kävin äsken kaatopaikalla ja autossa ei toimi ilmastointi, tilasin siihen kyllä laahduttajan nyt tuolta eräästä varaosakaupasta. Mutta kuitenkin niin nyt tekee kylmää mieliä. Nyt on kerrankin sitä punaista maitoa, kun sitä aina mangutaan kauppakasseissa, mitä on tehnyt, että punaista maitoa. Niin laitetaan punaista maitoa tällä kertaa. Ja täältä salainen ainesosa, päärynäjäätelöä. Minä en ole mikään sillä tavalla niin kuin ihan tavallisen päärynän hirveä ystävä, että ennemmin melkein tulee omenaa syötyä kuin päärynää, mutta tälleen esanssin kanssa niin tämä päärynäjäätelö on kyllä äärimmäisen hyvän makuusta. Jaha, mukulat onkin näköjään paketin melkein tyhjentänyt, mutta ei se mitään, pakastimessa on vielä toinen täys. minä muistan jo lapsuudestaan, kuulkaa, niin tämän tilanteen, niin joskus kun oli tämmöistä, tämä on niinku tämmöistä ihan kotitekosta piirtelyähän tämä on, ja siinähän saa olla minkälaista jäskiä hyvänsäkään mukana, että mä en ole nyt syönyt kyllä makeaa, voin sanoa, että mä oon ollut tässä vähän niinku dietillä, mutta menköön nyt tämän kerran. Ei valiteta. Se on muuten kysy itsekuria olla kesällä, kun oikein grilliajat ja muut tämmöiset, niin dietillä, paitsi nyt on kyllä niin kuumat kelit, että ei oikein ainakaan tulella, ei ole hyvää grillata, ja meikäläisellä on kaasurillistä, kaasut loppu, niin eipähän sitä sitten grillata silläkään. Ai että! Tää on tää päärynä kermajäätelö, niin tää on kyllä 5/5. Sitten vähän vaan maitoa sinne, punaista maitoa. Tää ei kyllä viti rasvatonta laittaa, ja rasvatonta ei kyllä viti laittaa mihinkään muuhunkaan. Mutta ei panna tätä paljon, että tästä tulee semmonen aika lailla semmonen niin kuin vois sanoa rakeinen. Ja sitten ei muuta kuin vaan tällä näin. Tällähän tämä laitetaan sekaisin. Mulla oli ongelma, että ei mennä löytyä semmoista lasia, mikä, että tämä olisi mahtunut tämä mulle, kun mä olin tehnyt suoraan tämän lasin. Mutta tehdään se vähän kannuun ja noin. Ei enempää eikä vähempää. Valmista minä kippaan sen lasin ja lähdetään ryppäämään pois. Kun maitoa ei ole hirveästi, niin tää ei tarvii minkään näköistä lisättyä sokeria. Pärskillä kärpäinen niin meni. Kyllä nyt on pakko olla tämmönen lyhythihainen paita päällä tässä pihalla. Että täytyy sanoa luojan kiitos, tuolla sisällä on ilmapumppu viilentää, että se on kyllä jonkun oikein viimeisen päällä hieno ihmisen keksintö. Kyllä tämmöisenä hellepäivänä tämmöiselle jäiselle päärynä kermajäätelö, punainen Eila, täysmaito, oliko se Eilaa taisi olla. Helposti täydet pisteet. Sitä paitsi yksinkertainen on monesti kaunista. Meikäläisessä se ei päde, mutta
tämmöisissä hommissa saattaa päteäkin. Ei muuta kuin kaikille oikein hyvää hellekesän jatkoa. Lars Tubin kanavilta. Hei.